niin kuin mulle henkilökohtaisesti se, niin kuin, tavallaan mikä ohjaa sitä mun omaa moraalista päätöksentekoa, on ihan niin kuin mun tieto niistä lajeista, esimerkiksi mitä Bahaula toi. Eli ihan niin kuin selkeästi se, että mitä tulee tehdä ja mitä ei saa tehdä. Okei, on pystytkö käydä lyhyesti noita läpi, näin no, karkeasti? Esimerkiksi on laki siitä, että ei saa juoda. Mm. On laki siitä, että ei saa puhua kenestäkään pahaa selän takana. Tämä on laki meille, me ei saada tehdä sitä. Mm. Meilläkin itse asiassa, mutta siitä ei vaan puhuta samalla tavalla kuin muut laki. Joo. Ja sitten on, tota, että ei saa, no siis ei saa tappaa ketään, ei saa tehdä aviorikosta, on avioliittolaki. Mitäs muuta? On laki velvollisuusrukouksesta, paastosta. Ja tota, sitten meillä on myöskin lahjoittamiseen liittyviä lakeja. Meillä on myöskin semmoinen laki, joka liittyy, se myöskin liittyy meidän niin kuin omaisuuteen. Ja siitä, että siitä omaisuudesta tietty prosentti kuuluu Jumalalle. Eli se on Jumalan oikeus. Ja se on niin kuin siitä omaisuudesta, siitä meidän tavallaan ylimääräisestä omaisuudesta tietty prosentti. Te olette ottaneet tosi paljon niin kuin islamista näitä juttuja. Eikö se ole aika paljon? Niin kuin meillä on aika samanlaisia käsityksiä. Niin kuin zakat on sellainen, että niin kuin omaisuudesta maksetaan tietty prosentti niin kuin jumalallisiin causes tai mitä niitä kutsutaan suomalaisiin. Niin kuin siis on tietty kategoria, että mihin se rahat tulisi kuulua. Esimerkiksi köyhien ja vähän varaisten niin kuin avustaminen. Kyllä. Mutta tavallaan just silleen, että kun meidän ajatus on siitä, että uskonto on pohjimmiltaan vain yksi, eli nämä kaikki uskonnot on osa sitä samaa prosessia, niin tietyt lait uskonnoissa ei muutu. Ja tietyt lait muuttuu. Okay. Eli olemassa niitä semmoisia tiettyjä yhteiskunnallisia. Voisiko alkoholilaki muuttua sun mielestä? Ehkä tulevaisuudessa. Niin kuin, meillä on yksi poikkeus siihen sääntöön, ja se on se, että jos lääkäri sanoo sulle, että sun terveydentila on semmoinen, että se vaatii sulta alkoholin käyttöä, silloin se on sallittua. Eli tavallaan medical uses only, vähän niin kuin tulee kannabikseen, not recreational, just niin, medical use. Niin. Että se on niin kuin itse asiassa siinä tarkoituksessa sallittu, että ehkä jos ihmiskunta, tavallaan koska mikään tässä maailmassa ei itsessään ole paha asia, että se miten me käytetään sitä tekee sitä pahan, tai itse asiassa liittyy vähän siihen moraaliin. Ja sen takia, koska ihmiskunta ei ole vielä niin kypsä, niin se ei tiedä oikein, miten käyttää näitä asioita oikein, niin sen takia me tarvitaan lait, jotka sanoo, että älä tee näin, tee näin. Mutta itse asiassa nyt vahauskossa on myöskin paljon semmoista, mitä yksilön täytyy itse päätellä ja tehdä, että ei ole semmoista, että okei, nyt pukeudut tällä tavalla tai puhut juuri tällä tavalla, vaan että meillä on annettu aika lailla vapautta, jolloin meidän täytyy itse, niin kuin itse asiassa Bahaula sanoi, että tee tili teoistasi joka päivä. Eli meidän täytyy joka päivä miettiä, että okei, mitä mä oon tehnyt ja miksi ja mikä sen vaikutus on ja näin. Tuo on niin jännä, koska meillä on islamissa ihan samanlaisia konsepteja. Mutta teillä on tosi paljon, niin kuin mä oon huomannut, että te olette tosi paljon niin kuin interfaith-skeneessä mukana. Se on itse asiassa ainoa paikka, missä mä oon itse löytänyt tai tutustunut bahailaisuuteen. Tai jos mä en olisi käynyt niin kuin interfaith, mikä interfaith? Uskontojen välinen dialogia. Joo. Suomeksi toi on niin. Tai ehkä myöskin voi olla uskontojen ja katsomusten välinen, koska kaikkihan niihin tulevat ei ole välttämättä joku tietyn uskonnon seuraaja. Ei olekaan. Mutta siis kuitenkin, no ensinnäkin hienoja tapahtumia. Ja sitten siinä tulee semmoinen olo, että hei, ehkä me ihmiskunta pystytään niin kuin olla kaikki yhdessä. Ja niin kuin, että ehkä me ei tarvitse riidellä ja niin kuin viata toisiin. Ja meillä on niin paljon samanlaisia huoleita ja murheita kuin muillakin on. Mutta se on semmoinen paikka, mistä mä sain ylipäätänsä tietää teistä jotain. Ennen sitä, oliko me joku 16-17 V. Ja sitten mun yksi kaveri sanoi, että hei, tiedätkö, että on tällainen uskonto, missä ne uskoo kaikkiin noihin. Että se sanoi, että se vaikuttaa tosi fiksulta. Sitten mä olin silleen,